Ja miksi on levinnyt tänne rauhassa Suomeen? Äly mitä järki siinä oikein on. Vois vaan kuulee depadella, eikä olla vähän aikaa. Ei siin oo tantekaan varsinkaan kun jengi vaan daja. Mut ei tiedä varmaan kuka mun ikäinen snaija tappu. Jos joku ottaa tän kriittisesti. Miks ne käyttää jotain hikisiä huumeita? Aftamini, heroini, marihuana ja speedi. Ja miks ne vetää sitä säkkää? Miten kasvu lyhentyy pikku pätkää? Niit puuttuu 2 miljardia aivosolua. Mitä muksia